Jarnako nää yhtään? Onks täällä kuvaus päällä vai ei? No nyt ainakin on. Aha, sormustin. Perhana. Otetaanhan täällä perinteiselläkin tyyli. Tosi painava sormustin. Kivan näköinen patinakin siinä. Jeps. Siellä itse asiassa näkyykin. No sit lapiosta tää. 7576 ja näkyy pinnas ja kolikkoa. Tuolta löytyy vai onko kolikko? Ei oo kolikkoa. Ja kukupari lätkä. Ysi viisi, ihan vakaa. Vakaa ääni. Sieltä. Olisiko tuo nyt kolikko? On. Semmonen. Kyllä, kyllä. Niin paljonko tälläkin pellolla on tullut tahkottua. Ja... Tää on nyt ihan tosiaan niinku uusi pelto. Vähän epämääräinen. Vähän epämääräinen ääni on, mutta katsotaan. Vähän homma ruosteessa tälleen pitkä tauon jälkeen. Vähän kuparilankaa. Mitäs sieltä löytyy?
No, yllättäen alkon korkki. Semmonen aarre. Kuus, kolme, kuus, neljä. Onko ystävämme kukkanappi? Ei oo. Tää on joku muu nappi. Kyllä se taitaa ehkä olla, se on vaan niin huonossa kunnossa. Saattaa se olla kukkanappi. Ja ei kun homma jatkuu. Puolitoista tuntia vielä suurin piirtein aikaan. Oho, mikäs karvamato siinä. Minkä liian perho se toukka. Komia. Olisi pitänyt ottaa kuulokkeet mukaan, kun tuossa tuo tie vieressä, niin olisi ollut vähän kivempi. Kuulis vähän paremmin noita kaikkia pikku vivahteita tuolta. Tällä mennään. Ei taida olla mikään ihmeempi. Mitä liian roskaa? Näillä mailla se oli, mistä se oli jotain kuparisilppua tuolla lähempän tietää. Olisiko jonkun öljylamppu räjäytetty. Pikkusilppu. Niin se meni. Tuohon. Saattaa olla huuliharpukappale. Täältä niitäkin löytyi niitä huuliharpukieliä osia. Lusikavarsi kaksi kerroin. Tuo alumiini varmaan.
alumiiniin varmaan, kun niin piru köykäinen. Vähän epämääräinen. Välttämättä kannattaisi edes kaivaa, mutta... Katsotaan, mitä siellä on. Joku pikku kuula. Eikö täältä... Joo, on se joku kuula. No joo, ammuttu se on siinä rihlajäljet. Rihlajäljet kyljes. Tuommoisia aikaisemminkin löytänyt, musta ne on kyllä ihan niinku luote ja lyö tai lyijy. Lyijy luotiin. Tämmöisenä, kun pääsi sitä pello käymään uudestaan kokonaan läpi, niin olisi hienoa. Olisi pitkäksi aikaa tekemistä. Olisi pitänyt kartasta katsoa se, missä se hotspottipaikka tässä oli, mutta tota... Ei viittänyt. Kuuskytäkaksi, ja voi olla joku hylsyn kanta. Semmoinen vähän litistynyt kanta. No. Mihin hittoo se meni? Hää? Mitä helvettiä? Mihin ihmeeseen? Tonne jonnekin vai? Tossa vai? Joo. Niin missä? No nyt perkele. Tossa. Joo, täällä tätä kuparia taas. Tätä on samaa kuparia taas. Pari palaa. Ainakin oli ihan pinnassa. No, hylsy. Pistooli hylsy ja sitten oli täällä jossain toinen. Siinä oli naula.
vähän vanhempi naula. Semmoset. Kasi kaksi, kasi kolme, melko vakaa. Vakaa, niin melkein saattais olla kolikko. Jaa. Ei ollu. Ei ollu paljon kolikkoa. Aika liiskaantunut hylsy. Se teki jännä. Jännä efekti. Ihan turha näköjään arvuutella, että mitä milläkin on. Ja ettepäin. Veikkaisin hylsyyn nyt tällä kertaa. En tiedä kannattaako. Mä jo peljästyin, että olisiko se ollut. Ei kun mikä helvetti. Aina kun vähän vilasee jonnekin sivuun. Niin... No. Mihin? No on nyt tuolla. Ja tuorempi nappi. Oikein tähtinappi, ei oo mikään kukkanappi. Täällä on varmaan jotain roskaa. Joo, yllätys. Kuparilankaa. No 84, 86, mutta näytti vähän semmoselta epämääräiseltä. No. Hylsyn kanta. Ei olekaan. Joku tulppa mikäli. Joo. Joo, kierteinen tuloppa. Ei mainittavaa. Viis, yhdeksän, 60. Ei varmaan muuta kuin roskaa. Kupari silppuu, mitä täällä on. Täällä on kyllä tosi paljon tommosta pientä silppua. En tiedä mistä on tullut. Veikkaisin sitä jotain öljylampua tai öljyvalasin muuten. Tuo tietysti silloin kun kuvaa, niin löytää jotain kivaa, mutta...
Näkyy siis, mitä mä helvetti höpisen. Silloin kun ei kuvaa, niin löytää kaikkea kivaa. Löytyy tosta toinen sormustin. Tää on kuparisormustin. Ei hei. Sitten oli taas tuonne 60 pörinä. Siellä, onko siinä nappi vai joku kolikko? Olisiko nappi? Kukkanappi ehkä. Joo. Nätti. Vieres. Vähän matalampi. Vähän matalampi. No. Vähän matalampi piippi. Perkele, kun täytyy huudattaa tätä pinpointeria. No, jotain alumiiniroskaa. Alumiiniroska, joo. Oho. Hyi olkoon. Kakkapaskaa. Joo, tässä oli joku tasana 7-7. Mikä nasta siinä? Joo. Viperä. Tämmönen niitti varmaan olisiko ollut jossain hevoshärpäkkeitten ressus tai jossain misliä valjais. En tiedä. Mikähän nyt lienee? Ihan jämpti 92. Nyt jos ei ole mitään parempaa, niin on jo ihme. Amatööri asialla. Roskaa. Kuparilevy. Se on tämmönen reilu 80 ID. Mä ajattelin, että mä käyn tuolla toisessa paikassa ja jätetään tää niin sanottu hotspoti tästä vähäksi aikaa rauhaa. No yllätys, kuparilevy. Se antaa kyllä niin hyviä tota signaaleita. No, semmonen.
87-88. Taas tommonen tasainen signaali. Olisiko luoti tai hylsy? Ullatuus. Eikö kupari? Perkele, sekin oli. No taas koipyr kameraa päällä, niin sitten ehkä voisi löytyä jotain. Olisikohan tuolla vahva veikkaus, että penni. Ei kun nappi. Vähän erilainen nappi. Semmonen. Olisiko siinäkin nappi taas? Ei ku reikäraha. Kymmenen penniä. 1941. Aika hieno. Oi perhana. Nyt on hieno. Tosi hieno kolikko. Vaikka onkin tuore, mutta nätti. Nyt löytyi nätti kolikko. Vaikka onkin tommonen suhteellisen tuore 1941, mutta saakelin hieno. Ja tää se illukamera päällä. Nyt on varmaan, olisiko kellon kappale. Todennäköisesti saattais olla. Hieno. Joo, tää homma loppuu ihan just. Täytyy lähteä kotiin. Valmistautuu töihin lähtöön. Pari piippiä, jos tästä vielä kattelee. Perkele tätä deussia. En tiedä mitä paskaa täälläkin on. Sitä varmaan. Niin. Ja sai hito syvällä vielä joku iso pulsitti. Just niin. Just niin. Tuolla. Mikä se on? Ai tää tämmönen. Tämmösen ennenkin löytänyt. Joku valasimen osa. Josko just semmosesta öljylampusta tai vastaavasta. Tulipa kaivettua. Siinä taas sitä epämääräistä. Ei välttämättä tarvis kaivaakaan. Kaivetaan ne. Just niin. Just niin. Mitä hittoa siellä tapahtui? Ai kaadettiin joo, mä ajattelin.
Kuuluu sieltä sentään sahaääni. Joo. 8.4 taas. Kupari. Pieni kikkari. Mikä jumalauta, pieni kikkari kuin mikäkin. Jotain sulaa. Siinä löydät mitä löytyi reissulta. Hienompan mun mielestä tuo 41 vuoden 10-penninen. Sitten siinä on joku ööre ja näkyy nuo nuolet tuossa ristissä. Toi oli joku penni, 5 vai 10 penniä, mitä se on, niin 1866. Toi oli hieno sormustin, piru painava ja hieno patina siinä. Muuta tuommoista vähän niinku roskaa. Pari kukkanappia, ne on vain kivoja.